Kas hei, se on Tapio T. Terve moro päivää. Sateisen syksyinen torstai-iltapäivä. Alla kulkurikymppi. Yksivaihteinen jalkajarrullinen. Takana 622. Sinkula jalkajarrukiekko. Edessä 630 kokoinen vintage-kiekko samankokoisella renkaalla. Homman nimi. Ajetaan pyöräliikkeeseen, jätetään fillari sinne. Saa tähän Shimano Nexus 3. Ihan perinteinen kiertokahva tähän ei sovi. Siihen luvattiin värkätä joku uusi viritelmä. Ja tuonne taakse. Sinne laitetaan Shimano Nexus 3 kiekko. Ja renkaiksi tähän sitten laitetaan Continentalin Race Kingit. Varmaan tuhansia kilsoja ajetut. Yksi on itse asiassa tässä mulla kaulassa roikkumassa sisureineen ja toinen on tuolla takakiekossa. Etukiekossa vanha kunnon sivuvippa johtuen yhdestä puuttuvasta pinnasta. Ei ole vaan tullut vaihdettua, kun tämä pyörä on ollut vähällä ajolla. Muutamia työmatkoja ja sitten paljon kauppareissuja. Satunnaisia höntsislenkkejä, mutta siinäpä se. Mulle tuli vaan sellainen fiilis, kun mä olin Ruskan lähtöä kahtomassa tuolla Verlassa. Näki monenlaista pyörää. Yhden retkipyöränkin pongasin, taas olla jotain Suomi retkipyöräsarjaa, samoja ikävuosia mitä tämä fillari. Jotenkin tuli semmonen inspiroitunut olo, että nyt on pyöräprojektin aika. Sittenkö tähän se Nexus 3 laitettu, tämä saa koodinimen Matkamies. Tässä on siis pyörän nykyinen ulkomuoto ennen kuin lähdetään taas modailemaan. Oikea käsijarru irrotettu aikoja sitten, koska jalkajarru takana. Vasen käsijarru eli etujarru, se on vielä paikallaan. Mikä sen kohtalo on sitten 622 etukiekon kanssa, en tiedä. Vauperi keskiö. Tarakkaa kunnossa pitävä struktuuri, semmonen missä oli punainen takaheijasti, niin se särkyi yhdellä kauppareissulla. Siinä on 4 nippusidettä pitämässä tuota väliaikaisesti koossa. Tuo pitäisi kans korjata. Voimansiirto ihan siistissä kunnossa, koska itse sen putsasin. Semmonen siis sinällä ajettava, mutta voisi olla parempikin. Miksi Nexus 3? Miksi ei? Elämässä pitää olla Nexusta. Okei. Etukiekko, takakiekko. Nexus 3. Tankonauhat. Ohjainlaakerin tsekkaus, keskilaakerin tsekkaus. Näillä lähdetään nyt liikkeelle. Ja satteen jälkeen paistaa. Kyllä tämä tietää banaanimoista onnistumista tälle projektille. Melkein riemusta hihkui ääneen, kun lähdin tällä ajelee tuolta pyöräliikkeestä. Ai että! Siis tuo kevein vaihde. Se on oikeasti kevyt ja tuo raskas kiviräki runko. Se ihan oikeasti liikkuu kevyemmin eteenpäin mitä yksivaihteisella Shimanon navalla. Nyt on siis 3 vaihdetta. Katsellaan tarkemmin. Tähän yläotteelle, tai oikeastaan siis stemmi on kiinnitetty Sturmey Archerin tommonen 3-vaihteinen vipu, josta lähtee sitten luonnollisesti kaapelit tuonne Nexus takanapaan. Siis sikäli kun kattelin oikein, niin tämä takaratas tässä Nexus 3 navassa on samankokoinen mitä siinä vanhassa yksivaihteisessa kiekossa. Ja täältä on vanhalla Vintage-kampisarjalla sitten tämä kevyempi ratas käytössä. Ja vaihdettiin pois vanha tarakka. Täällä on tämmönen räpsätön, ilmeisesti käytetty perusmetallitarakka. Siellä kiinnitystä ja tuonne on väsätty tämmöiset metalliset systeemit, että on saatu tarakka kiinni. Vanhan tarakan kiinnitys oli näihin reikiin, ilmeisesti tuossa, kun siinä on tommonen pieni jälki siitä jäänyt. Halavimmat mahdolliset mustat tankoteipit, niistä ei näy lika. Mitäs muuta? Etukiekkohan hei kans uusi. Alex Rims ACE17. Mitä muuta mä voin sanoa? Tästä korjausvlogista tuli tämmönen New Bike Day vlog. Tästä lähtien kulkurikymppi tottelee nimeä Matkamies. Mekaanikon sanoin, tämä tuntui metkalta ajaa. Käyttiköhän hän sanaa metka? Saattoi olla.
Joskus tästä piti tehdä semmonen joka paikan pyörä. Siinä vaan semmonen vähän yli 6 vuotta vierähti ennen kuin sai sitten aikaiseksi tämmösen isomman huollon teettää, mutta ehkä joskus on hyvä ottaa ajatuksillensa aikaa. Ei kiirehtiä pyörärekteissä, ei tässä ole mihinkään kiire. Mä siellä Ruskan lähdössä mä näin jollakin tämmösen vintage-tyylisen, en tiedä oliko Suomi-pyörä, mutta sanotaan, että siinä jotenkin Verlan inspiroivassa pyöräilyillassa tuli semmonen olo, että miksi mun oma Suomi-pyörä on siinä kunnossa, missä se on. Miksi mä käyn sillä vaan kaupassa? Miksi mä oon saanut etukiekkoon laitettua yhtä pinnaa? Mä ajattelin, että ei laiteta pinnaa nyt tällä kertaa. Laitetaan koko pyörä kuntoon. Revettipyöräilyä ajatellen. Nämä Racekingit on tarpeeksi nopeat renkaat. Vaihde on semmonen, mitä mä sanoisin, samanlainen mitä oli se Ralehkin kevein retrovaihteistuksella, retrovälityksillä. Näin arvioin. Hieno pyörä siitä tuli ja ilo on ollut näitä tunnelmia tämmöisestä Vintage New Bike Day -tunnelmista jakaa. Tavoittelee iloa ja rauhaa sun päivääsi. Takkuu varmasti tavataan seuraavalla kerralla jossakin joskus jonkunlaisten pyöräilyisten jutujen merkeissä. Kiitos kun olit tällä kertaa mukana. Heippa!